Terve! Täällä ollaan Päijänteen jäällä. Kello on vähän yli 3. Madepilikki hommia työkaveri Arton kanssa. Katsotaan saatasko. Meillä on ollut tosi huono onni. Me ollaan matikkapilkkihistoriassa saatu, minä olen saanut yhden ja siinä on kaikki kun yhdessä ollaan oltu. Arto on kyllä saanut kotiseuvultaan isojakin. Team Tyhjän Nypyttäjät on meidän tiiminimi. Katsotaan mitä tulee. Vai tuleeko mitään. Ei ollut munat patareissu. Ei ole kyllä ennätyskokoisia nämä ahvenet. Jotain sentään. Nätit on maisemat Päijänteellä. Hieno keli. Pakkasta on joku 6 astetta. Ei tuule yhtään. Ahvenia on tullut silleen, että noista olisi keito jo tehnyt, mutta me ei ole nyt ahvenjahdissa, me ollaan madejahdissa. Arto on tuolla tarkkana. Pieniä on ollut ahvenet, ihan semmosia peruspilikkiahvenia. Ja tässä kunhan vähän ilta tulee, niin laitetaan mademorrit käyttöön ja katsotaan onko tässä madetta. Kyllähän tuossa katiskan paikkoja ainakin on takana. Varmaan tässä joku mateen paikka on. Täällä sitä istutaan jäällä. Siinä on särjen pyrstöpala tuolla. Ei ole mitään tapahtumia ollut. Tuossa kävi äsken katiskat kahtamassa. Tässä on ihan vieressä katiskan paikat. Sielläpä oli melkoinen kasa mateita. Mutta päästiin ainakin näkemään mateita, vaikka itse on vielä mitään saatukaan. Katsotaan. Kello on jotain. Mitähän lie? 6, ehkä 5. Mutta yritetään. Arta tuolla istuu. Koittaa saada madetta. Sieltä nousi kuukin mollottamaan. Tässä ollaan nyt jonkin aikaa pilikittiin. Tapahtumia ei ole kyllä ollut. Mutta ei se auta kuin yrittää. Ei tässä muuta voi. Toivotaan. Kylmähän täällä on jäällä istua. Pimeetä. Kylläpähän se oli munat pataan reissu tämä reissu. Arto tuolla vielä yrittää. Tää madetta pilikkiä, mutta yhtään madetta ei saatu. Eikä minulla ainakaan ollut nypyä. Oliko sulla nypyjä? Ei ollut Artollakaan. Mutta semmoista se on mateen pilkintä joskus. Tai meillä se tuntuu olevan vähän aina semmoista. No, seuraavalla kerralla parempi onni.